Joo, eli mä tässä ajattelin tässä puhua tuosta, kun on tullut tuo aito avioliittolaki. Että mä oon allekirjoittanut semmoisen. Se voi olla varmaan toista mielestä niin kuin vanha-aikaista, mutta sanotaan nyt, että ei mitään uutta auringon alla. Sanotaan, että tuo, mikä homous ja lesbos, niin se on se tuon Hollywoodin ja tuon vapaamuurin ja näiden okkultististen salaseurojen ja natsien propagandaa, että sillä yritetään saada niinku, se, siis koska tuolla Illuminaatilla, mikä on tämä, siis mihin kuuluu näitä maailmanjohtajia ja näitä suurliikemiehiä, joilla on mittaamattomat omaisuudet ja siihen näitä vanhoja natseja sitten kuuluu sinne, niidenhän tarkoitus on, että luoda se neljäs valtakunta. Ja se tulee, koska se on Raamattu ennustaa sen. Ja se on todella lähellä. Ja siis noihan noin maailman, monet maailman tähdet, niin kuin noin ne on semmoisia maskotteja sille, niin kuin ne toimii siinä, että ajetaan sitä neljättä valtakuntaa tulemaan sitä, mikä on se petovalta sitten. Ja sitä on ihan nämä natsit suunnitellut, kun natsiin oli kolmas valtakunta. Ja neljännestä valtakunnasta puhutaan sitten Danielin kirjassa, että mikä on se neljäs valtakunta sitten. Se on siellä lopun aikoina, kun pääsee laittomuusvalloille ja sitten tulee se Antikristus hallitsemaan sitten. Kun on ajattelee esimerkiksi Lady Gaga, niin sekin on niin sehän on naisen kanssa asunut, mutta sehän on nyt se viimeinen kappale, se käsi Perfect Delusion, että täydellinen illuusio. Se kertoo siitä suhteestaan, niin sitten se niin menee sinne erämaahan. Ja tavallaan niin koettaa niin sitä, se siellä polkoo jalkaa ja se on kauhean kiukku, niin sitten että se huomaa, että sen kun ei se ollutkaan oikein. Mä en tiedä, ymmärtääkö se sitä, että se ei ollut oikein ollut naisen kanssa, mutta tämä on semmoinen saatanan juoni. Ja se on ihan turha luulla, että niissä, jotka tunnustaa itse että olevansa homoja tai lesboja, niin että ne olisi jotenkin erilaisia toiset ihmiset, tai että niissä on, niiden päässä olisi jotain erilaista. Vaan että se on, jokainen ihminen on sen kulttuurin ja aikakautisen tuote. Että nytkin on ollut naisten lehdessä, että mikä naistehti se nyt tässä kannessa oli, että naiset on ruvennut tykkäämään naisista enempi. Ja se on ihan noiden maailmantähtien ansiota sitten. Että me on semmoisia näiden auroiden naisten ansiota sitten, mitkä siellä on. Mutta kun niissäkin on sitten sitä, että ne on mahdollisesti ne voi olla, että niitä olisi hyväksi käytetty lapsena, koska sinnehän ne on, jotka on noin niin kuin Hollywoodissa on kuulemma se pedofilia ihan yleistä, että tähän yksi näyttelijä on sitä sanonut, että se oli sitä ja toista poikaa käytettiin hyväksi ja se sanoi, että se on ihan yleistä siellä, mutta se ei uskaltanut sanoa, että kuka se olisi. Että se olisi varmaan tapettu sitten, että ne on niin rahakkaita ja ne on todella, todella rikkaita ne mitkä sitä pyörittää sitä bisnestäkin siellä. Ja, että
tulee tuota, niin luoti päähän varmaan, jos tuon menee paljastamaan tai sitten muuten tapetaan sitten. Niin, että semmoista, että tota, se on tosiaankin se tota, niin semmoinen, että kyllä niin kun se on, jos sanotaan, että vietäisi Ahvenanmaalle, vietäisi vaikka pelkkiä lesboja tai pelkkiä homoja Ahvenanmaalle. Tai sanotaan, että jos vietäisi vaikka lesboja Ahvenanmaalle, sitten laitettaisiin korkeat muurit sinne, niin sitten sinne laitettaisiin tyttöjä. Ja niille ei olisi siellä televisiota, ne saisi vaan katsoa jotain lesboseksiä siellä ja tota niin ne olisi siellä sellaisessa ja siellä on sitten ne siellä viljelisivät vaikka jotain lampaita pitäisivät siellä ja tota noin niin ja sitten siellä olisi kaikki olisi vaan pelkkiä lesboja siellä kaikki koulussa, kaikki opettajat ja kaupat, että kaikki olisi vaan pelkkiä lesboja ja sitten siellä olisi niinku lapsia siellä ja samat että siellä olisi sitten homoja ja lesboja siellä vaan niin ja sitten lapsia siellä ja ne ei niinku tiedä sitten ne lapset mitään ulkomaailmasta niin se on se ihminen on se tulee se on se kulttuurin tuote mihin se ihminen kasvaa että tota niin ei se ole mitään sellaista että siinä olisi mitään erilaista niiden päässä että kyllä se on niinku se kulttuuri missä se ihminen kasvaa että tota niin kun nytkin nähdään että se niinku se on justiin tätä maailman tähet ajaa sitä Illuminaatin sitä depopulaatio, eli väestön vähennysagendaa, mikä niillä on sitten. Että tota, sitä natsihommaa. Niin. Että kyllä niin vielä tullaan näkemään ne ajat, että tota, niin täällä, että jos sanotaan, että homous ja lesbous leviää niin että mitä siitä sitten niin seuraa siitä sitten niin sehän on ihmiskunnan tuho että